Jammu, onko sulla suunnitelmia täksi iltaksi? Ihan normi meininki vittu. Mennä oivaan vetää hirveet perskään, niit säisket meille muijat, maiskeot äijää turpaa. Sen jälkeen tullaan tänne nusseja sammuun niinku yleensäkin. Toi on ihan hyvä suunnitelma yleensä, mutta hei, nyt on juhannus. Ei oo niin paljon pilluja baarissa, mitä panna. Siis kaikki ämmät on jossain mökillä. Mökillä vois ottaa vähän lypyjä. Siis juhannus, mikä vitu? No, keksin sä nyt sitten jotain parempaa. Vittu, mä en ainakaan keksin mitään. Saatana. Alo!